Moro, taas tällainen pieni, nopea 30 sekan juttu. Eli server-esittely. Täällä on, tän servun nimi on Redride PvP ja tän se omistaja on AimQuid. Ja mä pistän tähän sen IP tonne juttu, mikä se on, mä en muista sen nimeä. Joku juttu. Ja sitten tässä on jotain operaattoreita. Juu, ja kaikkea. Tää on ihan sika hyvä servu. Joo, morjesta. Joo, toi pätkäs toi video tohon. Täällä on tällainen pieni kauppa. Ja täällä alhaalla on vielä lisää tällaisia kivoja kauppoja, jossa on kaikkea. Tossa on joku random admin, joku kiva juttu. Juoksee tuolla. Häiritsee mun videota. No niin, mä pois. Hyvä. Niin, tässä on joku vippi. Tää on vissiin ainoa vippi vielä. Tää on aika uusi servu ja tää on tosiaan ihan hyvä servu. Mä alan tästä lopettelemaan, että mä pistän IPn diskiin. Moro.